Sehän se onnistuu. Kyllä täällä on kaikkea semmoista ylimääräistä. Roskia niinku sehän, tai en tiedä mitään. Ehkä sen tunne. On puolet ja puolet. Oho. Oho, tää oli vähän isompiakin se. En tiiä. Mutta tää on kyllä oikeesti hyvää. Kannattaa maistaa, ennen kuin mä juon kaikki. Siis on tää hyvää kahviksi. Niin siis kyllä voi suositella, että tekee itse kahvin raaoista pavuista. Mm. En tiedä, varmaan riippuu pavuistakin mitä on, mutta nää oli ainakin aika hyviä. Mutta hieman työläistä ehkä aamulla alkaa tekemään.